Versalla vai ilman? Tänään testataan. Me ollaan täällä Myyrin kuntokeskuksessa, jossa on ehkä parhaimmat käsipainot, mitä löytyy saleelta. Tämmöiset kiinteät, tiukat ja hyvin balanssissa olevat käsipainot. Tässä on hyvä testata, miten selkätreeni vaikuttaa vetoremmit. Useasti näkee salella tyyppejä, jotka treenaa ilman vetoremmiä selkää. Ja todellisuudessa tarkoittaa sitä, että selkätreenistä ei välttämättä pystytä ulos mittaamaan sitä parasta tehoa, koska puristusvoima on todennäköisesti se heikoin lenkki siinä, kun selkää treenataan. Ja tänään me todistetaan se, että kuinka heikko se todellisuudessa on se puristusvoima. Eli tietysti tässä kohtaa joku sanoi, että mä haluan treenata nimenomaan puristusvoimaa, kun mä teen selkätreeniä, mutta ei. Jos me treenataan selkää, me treenataan selkää, eikä puristusvoimaa. Puristusvoimaa voi treenata sitten vaikka himassa sohvalla niillä grippereillä. Mutta nyt testataan ihan ensimmäisenä, että miten mä pystyn tätä isoita käsipainoa tekemään ilman versagrippiä. Montaks toistoa mä saan ja sitten testataan, montaks toistoa mä teen versagrippin kanssa. Ja katsotaan, miten hyvin mä pystyn ulos mittaamaan mun selkätreenissä tehot, kun mulla on vetoremmi käytössä. Okei. Eli nyt ensimmäisenä ilman vetoremmiä. No niin, uudestaan. Kyllä tää vielä tästä lähtee. Se oli siinä. Ja pystyn tehdä yhtä toistoa. Koska näin nakeella tällä puristusvoimalla ei pysty tekemään. Ja jos mulla olisi ollut yhtään kovempi puristusvoima, niin todennäköisesti on yhden tai kaksi toistoa. Nyt katsotaan paljon mä saan versoilla versagrippillä tehtyä. Lyödään versagrippi käteen. Vedetään se tiukaksi tähän. Ja nyt me pystytään keskittyä tähän treeniin niin, että tehdään se todellakin selällä. Eli siihen ei mene yhtään energiaa siihen puristusvoimaan tai puristamiseen, vaan nyt tehdään selällä. Toistoa. 70 kiloa 15 toistoa. Kyllähän se kertoo sitä, että versagrippin teho ja puristuspito on niin hyvä, että pystyn tekemään tommosia painoja selkää. Käytännössä tarkoittaa sitä, että pystyn oikeasti keskittyä siihen selkään, selkätreeniin, eikä siihen puristamiseen. Plus, että en mä pysty tekemään yhtä ainutta toistoa ilman, että mulla olisi tää versagrippi ollut käytössä. Sitten vielä pieni loppuinfo, että koko viikon bundle, eli versagrippit ja versagrippi T-paita, normaalisti -10%, nyt mun omalla koodilla siihen päälle vielä -30%, että nyt lähtee versagrippit halvalla ja mukaan tulee siisti T-paita. Käykö hakee se koodi mun blogista, videon descriptionissa löytyy linkki, myysi saatu. Boom!